Joo, tässä on sitten nyt jyskistä 100 euroa keittiön pöytä ja 4 tuolia, niin ruvettakos kassailemaan. Kassailemaan ne nyt, niin saadaan pöytä saada. Saattaa ensin nämä tuolit. Tuolit. Näihin laitellaan näitä puutappeja ensin. Puutappeja ja... No mitä vittuja nämä on? Tämä on semmoset vaaleanvärinen. Mikä vitu puuväri tämä on? Mukava. Näistä tullaan tämmönen mukava tuoksu. Tämmönen uuden puun tuoksu. Mulla on joskus... Jossain kämpässä mulla on tämmönen samanlainen pöytä joskus, mutta se on tumman väri. Niin, on Bruunokki. Siellä on kyllä remonttimiehenä. On. Niin. Tässä tehdään remontti on. Eläpäs tulee tänne nyt, kato. Pysy sinne. Oo sinä siinä vartijoit, kato. Vartijat siinä niin isä vartijat siinä niin isä kassoo pöydän tässä niin isä kassoo pappa käy isä kassoo pöydän. No niin. Siinäpä on ensimmäinen tuoli kasattu ja tämä on kolmas tuoli jo. Tämä on tullut, tässä on vaan tullut ruuvit ympäri sen näin ja vittu, sillä se menee. Sitten tuo istuosa ruuvattaan kiinni vielä. Joo, tässä menee nyt tämä pöytäosa. Jalat vaan kiinni. Jalat laitellaan kiinni ja... on pöytä sitten kasassa. Ei vittu näitä aukkoa. Meidän saa tulla tämmönen vitun räkänpaskan tuollainen paska. No niin, se on keittiön pöytä nyt siinä. Siihen se sopii. Siinä on nyt keittiön pöytä. Tässä sitä voi aina istua ja rupatella. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, se on vittu tsaa.